Hyvää päivää Indersin kuulet. Käydään tällä videolla läpi Aallon Groupin kuulumisen. Yhtäältä tuli tänään ensimmäisen puolivuotiskon tulosraportti ulos. Haastattelussa toimitusjohtaja Ari Kelloniemi. Terve Ari, ja haluaisitko alkuun kertoa, että miten Aallon Groupin ensimmäinen vuosipuolisko meni? Joo, kiitos. Me nyt ollaan varsin tyytyväisiä tilanteeseen. Ylärivi kasvo, liikevaihto kasvoi noin 30%. Toki vahvasti yritysostojen niin kuin vetämänä, ja saatiin vielä vertailukelpoista käyttökatetta parannettua sillä tavalla, että euromääräinen käyttökate kasvoi jopa vähän liikevaihtoa enemmän. Niin kuin ollaan varsin tyytyväisiä tähän tilanteeseen. Toki aina voisi mennä paremmin. Orgaaninen kasvu oli vielä suunnilleen nollan tuntumassa, niin miten se sen osalta kasvunäkymä, onko se nyt pikkuhiljaa jo piristymässä? No joo, ensinnäkin niin hyvä pointti on se, että koko Suomen kannalta, että korona ei tuonut nyt näkyvää konkurssiaaltoa ja ei näy meilläkään. Jonkin verran sit sellaista, mikä konkurssitilastossa ei näy, on tällaisia liiketoiminnan lopettamisia ja vastaavia, jotka kuitenkin niin kuin enemmän keskittyy sinne pienempään asiakaspäähän. Ja käytännössä näin, että taas sitten jälkisyklisenä toimialana nämä asiakkaiden niin kuin tavallaan liiketoiminnan piristymiset tulee meille viipeellä näkymään sitten siinä olemassa asiakaskunnassa. Jos vertaa viime vuoden ensimmäiseen puolivuotiskoon, niin tavallaan uusmyynnin suhteen ilmapiirihän on ollut enemmän niin sanotusti uusi normaali kuin viime vuonna. Varmasti kaikki muistaa, että niin kun kaikki tapaamiset oli seis, niin myyntitapaamiset myös oli seis hyvin pitkän aikaa sen ekan vuosipuoliskon aikana. Enemmän normaalia, ja sitten jälkisyklisyyden kautta nämä niin kun asiakaskentän volyymipiristymiset näkyy ehkä meillä viipeellä. Jos puhutaan seuraavaksi yritysostoista, niin jos H1-lukuihin kokonaisuudessaan vaikutti noin 7 yrityskauppaa, ja sitten te olette nyt alkuvuodesta tehnyt jo 5 yritysostoa, niin voisiko sen pienen yhteenvedon tehdä vaikka näistä alkuvuoden diileistä, ja miten niiden osalta integraatiot on mennyt? Joo, ensinnäkin oli äärimmäisen niin kuin suurella tyytyväisyydellä ja ilolla pitää todeta, että ne niin kuin 5 kauppaa, mitä nyt saatiin tehtyä, mä olen tyytyväinen siihen, että ollaan saatu 70 uutta ammattilaista joukkoon ja numeroituva joukko asiakkuuksia, ja integraatiot on mennyt hyvinkin pitkälle suunnitellusti, että me käytetään aika paljon aikaa siinä yritysostovaiheessa jo siihen, että löydetään tavallaan niin kuin yhteinen käsitys siitä yhteisestä tulevaisuudesta ja kyetään tavallaan varmistamaan toisaalta se, että se niin kuin arvo pohjimmilta rakennetaan on samantyyppinen, että me pyritään siihen kasvolliseen palveluun, arvostetaan paikallisuutta, yrittäjähenkisyyttä ja tämän tyyppisiä toimijoita markkinalla on vielä olemassa, että mä uskon, että siinä on potentiaalia myöskin jatkossa. Sitten jos vielä sitä yritysosta markkinaa katsotaan, niin kauppoja ainakin tähän mennessä olette pystynyt tekemään paljon, mutta alkaako nyt olla jo ne sanotusti alhaalla roikkuvat hedelmät poimittu, vai onko siellä edelleen ostettava? Siis toimialahan on edelleenkin hyvin fragmentoitunut huolimatta siitä, että konsolidaatiota on tapahtunut viimeisen 20 vuoden aikana aika reilusti, jostain top 10 osuus noussut 5% yli 30%, mutta edelleenkin toimialalla on 4000 itseään tilitoimistoksi kutsuvaa tahoa. Toki valtaosa niistä on niin kuin hyvin pieniä, mutta sellaisia, jotka on meille vielä relevantteja, niin kyllä siellä niin kuin tekemistä riittää. Sen lisäksi toimiala kasvaa. Tulee koko ajan uusia toimijoita ja myöskin sellaisia, jotka kykenee tavallaan kasvamaan sillä toimialan sisällä enemmän kuin muut. Mä itse uskon siihen, että tämä yritysostostrategia on validi niin kuin vielä useamman vuoden, että niin kuin ei se tekeminen sieltä nähdäkseni niin kuin ihan heti lopu. Yes. Sitten vielä lopuksi teidän loppuvuoden näkymistä. Teillä ei nyt varsinaisia tämän vuoden näkymiä ole, mutta toistitte sen 15-20% keskimääräisen kasvutavoitteen keskipitkällä aikavälillä. Niin haluatko vähän vielä avata, että mitäs nyt loppuvuoden fokusalueet ja näkymät? No ensinnäkin, jos ajatellaan niin kuin kokonaistaloutta, niin kyllähän tämä korona
jälleen kerran on siellä niin kuin ratkaisevassa roolissa, että nyt eletään kaiketin neljättä aaltoa ja näyttää siltä, että niin kuin vaikka tartuntamäärät nousee, niin kuitenkin niin kuin, sairaalaan ei päädy vakavia tautitapauksia ja mulla riittää niin kuin ainakin toivoa siihen, että niin sanotusti niin kuin pystyttäisiin elämään niillä rajoituksilla, mitä meillä nyt on, ja tavallaan rokotusten niin kuin lisääntymisen kautta pystyttäisiin niin kuin alkaa avaamaan niin kuin yhteiskuntaa enemmän ja enemmän. Se on niin kuin avainasemassa niin kuin niin meille kuin muillekin, että päässään tavallaan siihen uuteen normaaliin. Ja sitten se, että niin kuin toi vaikuttaa isosti siihen, että miten meidän markkina ja miten meidän kasvu menee, ja sitten se, että mitä me sen lisäksi tehdään sisäisesti, niin me jatketaan tavallaan niitä asioita, mitä on alkuvuonnakin tehty. Kehitetään meidän omaa toimintaa, toiminnan ohjausta, viedään talous- ja palkkahallintojärjestelmien uudistukset loppuun ja näin poispäin. Että nämä on niitä asioita, mitä me jatketaan tänä vuonna joka tapauksessa. Kiitos Ari haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitoksia.